Kuinka pommaus istuu hea? Kuinka pommaus istuu hea? Viinat sees ja musta idea. Viinat sees ja musta idea. Thank you.
kuplas myötä kylvidestä kohete hipeä. Oma kylje kun liigada rivas lauakar, niin jolle viinat kukkusin ja loikut olit maas. Uudelle pyvelit siis kaitsit lauakaar, yllylle viina loikut kiitä ära pyytäis maast. On ölu ja viin, laua väliin, et otsaa kaaret on lohkas. Ja salatsi kaus, viikemon taus, siis viidu on velees. Ölu ja viin, laua väl siis, yks kord lõppu. Ja teise kirja